hän on tämmönen puolustuspään pelaaja. Hän opiskelee yliopistossa ja... Eltsu. Joo. Tällainen tosi pirteä ja iloinen ja lähti tuonne lätäkärryn toiselle puolelle. Ja se ei ollut karkki. Ei ole karkki. Se on pinja. No ei ole pinjakaan. Netsku. Ei ole netskukaan. Kuka vielä lähti? Ai Jenni! Ei ole Jennikään. En mä enää tiedä, että ketkä lähti sinne. Tuleeks vielä jotain? Puolustuspään ehkä tai myös. Jotain puolustaa ja hyökkäämisen molempaa on laita pelaaja. Vissiin. Mä nyt pahoittelen jostain. Mut se ei oo niinku Jenni. Ei oo Jenni. Arvo mitä lajeista. Niin totta. Arvo mitä lajeista muista lajeista. Toinen on semmonen vahva laji, mutta eipä käy. Onko se kauan ollut täällä? Onks nyt toinen, kolmas kausi, toinen tai kolmas kausi, jotain sellaista ehkä. Mä oon mietin. Ja mä oon sanonut niinku pinja, karkki. Sä oot sanonut kaikki paitsi se. En mä tiedä. No mitä mä nyt teen? Hän on pelannut Hongassa juniorina, klubissa. Hän on käynyt myös PK-koulussa. Hän on pelannut täällä. Roosa. Eli Roosa on täällä aina. Hän on sellainen taitava sähäkkäpelaaja. Hyökkäys päässä enemmän. Onko se joku Martta? Ei Martta. Niin keski-ikä. Mä nyt unohan nää kaikki vihjeet. Mä oon keski-ikäinen. Ja hän on koulussa vähän niinku opettajana. Siis silleen niinku, vähän niinku sijaista. Tai silleen. Sellaiset tummat hiukset. Yleensä siellä on nuttura päässä. Siis Sofia? Joo. Oikeesti? Joo. No en olisi kyllä arvannut. Vaikka oli mutta. Hän on sellainen tosi taitava pelaaja. Hänellä on ihan niin sellaisia ensimmäisiä kosketuksia. Me hilla. Ei ole hilla. Joo, hän on taitava, hänellä on hienoja ekoja kosketuksia, hänellä on hyvät molemmat jalat. Hän on töissä. No, mitä pelipaikkaa? No semmoinen niinku yläkerta, keskikenttä, pystyy pelaamaan vähän laitalinkkiä, vähän keskikenttä, vähän molempia. Ja on töissä. Joo. Hän oli lukiossa, mutta hän valmistui sieltä. Okei. Oli lukiossa valmistunut. Joo. Sä silleen ehkä saatat tuntia hänet aika hyvin. Niin. Joo. Mikä oli? Tummat hiukset. Elma? Joo. Pieni hetki. Voisin jo arvata. Voisin jo arvata. Arvaa. Ennikään. Kirja. Ei oo. Okei, no sitten mennään eteenpäin. Mä veikkaan, että hän on varmaan yksi joukkojen visimpi. Okei. Okay. Joo. Ja
hänellä on pitkät hiukset. Joo. Joo, sit hän on sellainen vahva pelaaja. Joo. Joo. Ja tota... hän on hauska. Okei. Joo. Mulla tulee nyt jotenkin niinku pitkästä ja... hauskasta. Ei. Niinku vahvasta pelaajasta, niin mitä pelipaikkaa? No sellainen niinku aika hyvä alakertapainotteista, kyllä. Pisimpiä. Ja pitkät hiukset. Niin. Joo. Joo, kyllä mä sanoisin, että aika pitkät hiukset. Okei. Okay. Sellaiset... mä katsoin yksi päivä vihreät silmä. Aika vihertävä. Mä en näkee enkään silmä. Ai jaa. Okei. Okay. Minkä väriset hiukset on? No semmoset niinku vaaleet. Vaaleet? Jaa. Vaaleet. Semmoset niinku... ja ne on pitkät. Joo. Vähän silleen niinku blondi, mut sit ois niinku silleen vähän semmoset ruskeeta. No välillä kiinni sille kuplalle. Niinku kupla. Kupla. Siinä on kuplat täällä. Joo. Ja sit välillä on ponnari. Välillä on ehkä ollut joku letti siinä ponnarissa ja... mitä siinä? Vai yritsi? Siinä.